näin. TPS:n ylivoima, Kallio keskustaan Aatolalle, sitten hyvä paikka Pareille, Pare odottaa ja Rajaniemeltä loistava torjunta. Hienosti pelattu tilanne TPS ylivoimalta, eikä siinä mene kuin 10 sekuntia, kun ensimmäistä kertaa Pare pääsee kokeilemaan. Kärpät lähtee hyökkäykseen, Masur keskustaan. Rystynosto, se menee riman kautta yli. Julius Junttila. Lähellä on Junttilan avausmaali. Laatikainen odottelee. Siirtää sitten Manniselle. Manninen Ikoselle. Pyörälle, siinä on ahon paikka. Ja Teemu Lassila. Mikä torjunta. Teemu Lassila ottaa todella huikean hanskatorjunnan ja pelastaa TPS takaiskulta. Kyllä on 33 vuotta tänään täyttävä maalivahti iskussa. TPS on mukana ollut tässä sarjassa. Ehkä hieman ennakko-odotuksista poiketen näinkin hyvin. Aho, seuraava laukaus, Lassila. Ei torju enää toista kertaa. Sebastian Ahon laukaus löytää yläkulman ja Kärpät siirtyy 1-0 johtoon. Lassila torjuu ensimmäisenä, mutta Aho saa toisen yrityksen ja tämän. Tämä 18-vuotias sentteri myös käyttää. Pudotuspeli, kevään kolmas osuma ja tämän ottelun avausmaali. Pitkä on pyöritys, sitten toimitus kohti maalia. Siinä on vielä Pulujärven paikka. Hän ei lähde kuitenkaan käyttämään, vaan ottaa tämän kiekon takaisin omilleen. Aho laukaa ja kiekko maaliin! Sebastian Aho tällään viivasta ja peli on 2-0. Se ottaa nähdäkseni matkalla johonkin, mutta niin tai näin, 2-0 ovat lukemat siirretty rangaistuksen aikana. Onko se Lasse Kukkonen maalin edessä, joka pääsee ohjaamaan, nimittäin näyttää siltä, että jostakin se kimmukkeen ottaa. Lopulta TPS pääsee pelivälineeseen käsiksi, Kaijomaa loistava syöttö ja tästä aukeaa paikka ja peli on 2-1. Henrik Tallinder karkaa vasenta laitaa pitkin, ujuttelee siitä sitten puikot ja peli on 2-1. Näin se aukeaa. Kaijomalta loistava pystysyöttö. Tallinder tulee alueelle sisään, ajaa keskustaan ja ottaa kokemuksella Rajaniemeltä puikot ja näin peli 2-1. Tallinderille toinen maali. Tässä vielä uudestaan. Kallio Pareelle. Syöttö hieman eteen. Pare kuitenkin ehti ensimmäisenä paikalle. Sitten siirto viivaan. Siellä on Kaijomaa. Siellä on myös Tallinder. Tallinder laukoo ja peli on 2-2. Tomi Kallio laittaa roskat roskikseen. Ja jos tulee nopeasti Kärppien 2-0 johto, niin ei tämä TPS:n tasoitusoperaatio sitten kestä senkään vertaa. 4-4 vastaan TPS iskee lyhyen aikaan 2 maalia. Ja kapteeni Tomi Kallio on se pelaaja, joka lyö maalin edestä pelin tasoihin. Loukkaantumiset ovat aina ikäviä, kun nyt tulee ensimmäinen paikka ja Julius Junttila niittaa peli 3-2. Kärpät siirtyy johtoon heti kolmannen erän alkuun ja toista pudotuspeliottelua tänä keväänä pelaava. Viime keväänä todella kovassa iskussa ollut Julius Junttila leipoo kauden ensimmäisen. Sitten Aho. Kiekko käy keskialueen puolella nähdäkseni, sitä ei kuitenkaan vihelletä ja sitten tulee seuraava rangaistus. Puljujärvi on pääsemässä ja pääseekin maalintekopaikkaan. Häntä koukitaan ja seuraava rangaistus tulee, vai tuleeko Puljujärvi laukoo? Peli lyödään poikki ja päähän kohdistunut taklaus. Tässä Puljujärven harhautukset ja sen verran siellä on koukku kainalossa. Ja tässä tulee sitten Francis Pare ja osuu sitten Ahon sillä seurauksella, että päähän kohdistunutta taklausta näytän. Sitten Manninen liikkuu, Laatikainen tekee samoin. Manninen kääntää Laatikaiselle, Laatikainen ja peli 4-2. Maalin edestä löytyy Mika Pyörälä, joka ohjaa ylivoimalla pelin 4-2. Mika Pyörälä huudattaa oululaisyleisöä. Se on maali numero 3 Pyörälälle tämän kevään karkeloissa. Paine jatkuu edelleen TPS päädyssä. Aho, Puljujärvi ja peli on 5-2. On paha poikittaissyöttö Sebastian Aholta. Ja se on sitten hyvän yön tuukko TPS:lle ja sen moiskauttaa Jesse Puljujärvi.
päätöstä. Kärpät ylivoimalla 5-2.